No niin, täällä kilinä ja kolina kuuluu vielä, eli jatsa-alueelle tulossa. Ja vieläkin puretaan noita aitoja sun muita härpäkkeitä, mutta mun käsitykseni mukaan tänne saa tulla nyt. Metallit sitä hommia täällä on vissiin joku jo käynytkin, ja ainakin oo erämies on nyt paikalla tuolla, niin käydään taas sitäkin jututtamassa. Mutta ei mitään muuta kuin kamat äkkiä kasaan ja etsimään, katsotaan mitä löytyy. No niin, tältä täällä näyttää. Hommat on vielä kesken, mutta mennään haeskelemaan. Tässä on tosiaan, tänään mä ajattelin nyt ottaa sen ajan. Mä aloitan nyt ensin Fulltones-ohjelmalla, niin kuin tähän asti aina puistossa, mutta mä sen takia aloitan sillä, mä kerkeen nyt sitten, jos mä löytäisin muutaman koliko, muutaman tölkin klipsu sun muuta, niin tuo, saan niistä ideet ylös ja rakennan sitten semmoisen viisäänisen ohjelman. Mä kerron siitä sitten lisää siinä vaiheessa, kun mä rupeen sitä askartelemaan, mutta pistetään nyt tosta tuo. Tosta sopivat nopeet puistoasetukset. Päästään hommassa alkuun. Ja noin. Sitten tosiaan tarkoituksena löytää nyt ne muutama esine, millä pääsee sitten rakentamaan se viisäänisen ohjelma. Aika kiva pitkä nurmikko, kyllä tänne varmasti jo jotakin porukulta tippuu. Tässä vielä vähän kameraa, niin näette paremmin, mitä löytyy. Eipä mitään, taas on hanskat peretty käteen. Ruvetaan hommiin. Vähän syvällä, en mä rupee noita nyt tonkimaan. Siinä saattaisi olla ensimmäinen tölkin klipsu. Jep, kyllä vaan. Ei jaksa kaivaa noin syvät. Tää on pintalöyryt nyt vaan. Tääkin taitaa olla syvemmällä. Jep. Kai multakin vähän jää rakoa tohon, että ihan riippuu kultasormuksesta, ne voi näyttää melkein ihan mitä vaan. Kato, kun niissä vaihtelee ideet niin hemmetisti. Kyllä sitä klipsuja sitä toista näyttää. Noniin. Mutta mulla tässä päällä on. Kyllä kaikki. Korkkeja on. Joo. On täällä ainakin hyvän pitkä ruoho, että kyllä tänne pitäisi hukkaan mennä kyllä. Että joo. Joo. Juu. Rutattu klipsu. Ilmakos kuulostikin vähän erilaiselta.
on vähän kaikenmoista ääntä. Niin, mutta ei se katako. Uskon nyt, että kultasormukset ne voi heitellä ihan plairasta laitaan sen mukaan, minkä muoto siinä on, kuinka paksu. Ja... Niin. Ei sitä, siis se joudu kaikki kaivamaan, jos sä haluat löytää kultasormuksia. Sitä ei pysty niinku skippaa millään lailla. No. Onko tää nyt kumminkin vähän syvemmällä vai? Tää ei oo kyllä tämänvuotisten jatsvieraiden, oli sitten mikä tahansa, mutta kaivetaan sen ylös sieltä. Joku tölkin palan. En viitti rynkkiä tuolta syvemmältä nyt. Oho. Täällä on jotakin tosi isoja ilmeisesti. Joo, siellä on joku tölkki ruutattuna, en viitti kaivaa nurmikkoon reikää. Tölkin pala. Tämä ei ole hyvä paikka, kun tässä on niin lyhyt ruoho. Tässä mennään tuonne paikoille, missä on vähän pidempi, että se... Joku voi niinku hukatakin sinne jotakin, tostahan löytyy paljolla silmällä. Tuohon on jotakin tippunut. Klipsu. Kaikenmoista pulinaa. Onko tässä nyt vaan pullonkorkkeja vai? Häh? Tuossa pitäisi jossakin jotakin olla, mutta... Saakeli siellä on. Sakkeli. No niin, virä sekin pois. Kyykkyjä tulee taas tänäänkin hyvin. Alumiinisilppua löytyy. Nyt voisi olla eurorahaa.
Joo. Euro. Ei ollut tämän vuoden jatsvieraalta tämäkään jäänyt, sen verran oli syvällä. No, tuolla tuntuu jotakin. Varmaan klipsu taas. Jep. Nyt mä otan pienen tauon ja näpyttelen itselleni se puisto-ohjelma. Jatketaan sen jälkeen. No niin, nyt on ensimmäinen versio puisto-ohjelmasta näpytelty. Ja muokkaan sä tossa sitten matkan varrella. Katsotaan miltä se lähtee kuulostelee. Ja nyt ei siis todellakaan kaiveta ihan kaikkia, tai nosteta kaikkia, kaivaminen edelleen väärä sana, mutta... Nyt tuli kyllä mieleen, että pistinköhän mä pullonkorkki diskriminaatio ollenkaan. No se nähdään. Nähdään aika nopeasti kyllä sitten kun niitä alkaa nousemaan. No näitä pullonkorkkeja ei pysty kyllä diskaamaan, mutta kruunukorkit kyllä. Huutaa. Joo, sama tommonen pieni korkki. Ne on kyllä pahoja. Ne on pakko nostaa kaikki. Täällä. Vierestä tönkäsi. Aha. Kruunukorkki. Katsotaan, nyt vie se diskriminaatio kuntoon. Eli jossakin kohdissa kelaa, niin se antaa sille vähän ääntä. Battle caps oli nollassa. Pelkästään ykkönenkin jo sulkee se aika hyvin pois, kakkonen. Battle caps kakkoseen. Kolmoseen. Noniin. Sitä kolmoseen. Tallennetaan. Jes.
varmaan niitä samoja pieniä korkkeja täälläkin. Jep. Siinä oli ainakin yksi. Kuulosti vähän siitä, niin kuin olisi toinenkin, mutta ei ollut. Tässä on tämmöinen idea tosiaan, mä en tiedä kuuluuko edes videolle. Mutta tuo klipsu antaa ääntä, mutta se on hyvin, hyvin paljon vaimennettuna. Eli tässä Deus 2 pystyy ohjelmia tekemään niin, että se antaa tollaselle... Siinä pystyy niin kuin joka signaalin välille niin antaa oman äänen voimakkuuden myös. Niin siitä syystä mä pystyin tekemään sen niin, että nuo klipsut antaa ääntä, mutta vaimeeta ääntä. Jaha. Jonkun kotia vai? Näitä on kans useampia löytynyt vuoden varrella. Voihan toi olla jostakin mun alukostakin. Ei siinä välttämättä kenenkään kotia vain oo. Nyt vois olla kolikko. Ja pitäis olla kohtuu pinnassakin. Jep, kolikkohan se 20 senttiä. Lisää alumiinitölkin paloja. Mitä hyvää sä löysit? Häh? Mitä hyvää sä löysit? Ihan tämmösen saa riistaa kantaa. Ahaa. Nyt huutaa kovasti. Nyt on varmaan... Nyt on varmaan rahaa. Joo. Nyt väheni kummasti tää tavara. 2 euroa. Häh? Väheni tää tavara tai raha. Rahaa vätäsi nyt on etsinyt. Nyt mä just löysin 2 euroa. Häh? Just löysin 2 euroa. Kymmenen senttiä. On tänne jotakin jäänyt sentään. Oho, siinä joku koru. Ei kylläkään ihan tuore tämäkään. Jonkun aikaa on täällä röhnötellyt. Täysin rihkamaa, ei oo mitään leimoja ja näkee muutenkin, että rihkama koru, mutta ensimmäinen koru joka tapauksessa. Joo, kyllä se kuulkaa niin on, että itse ne kirjuriluoto on oikein jatsien takia kyllä kannata lähteä piippailemaan. Siinä on pari komeita lusikkaa. Ne on ehkä päivän parhaat löydöt. Sitten täällä seassa on, mun täytyy nyt blokata eurorahaa, on ehkä jälleen kerran se 5 euroa, mutta kaikkea muuta sontaa, laukku täynnä. Mut kyllä huono oli. Ihan pari rihkamakorua, yksi korvis, yksi joku rannekoru. Mut siinä se, pitää etsiä vähän parempia puistoja jatkossa. Eipä mitään, pysykää kanavalla.